Seuraavaksi myös keskitytään niihin velvoitteisiin, joita lainsäädäntö asettaa tekoälyyn liittyen opetus- ja ohjaushenkilöstölle, eli esimerkiksi opettajille ja koulunkäynnin ohjaajille. Ohessa on muutamia keskeisiä periaatteita, jotka ohjaa tekoälyn käyttöä. Ensimmäinen ja ehkä se kaikkein käytännönläheisin asia liittyy laitteisiin ja ohjelmistoihin, joita me voidaan työssämme käyttää. Juuri näin. Kuten diassa näkyy, lähtökohta on selkeä. Koulutuksen järjestäjä tarjoaa kaikki opetuksessa tarvittavat laitteet ja tekoälyjärjestelmät. Tämä kattaa niin sovellukset kuin erilaiset verkkopalvelutkin. Tämä on tärkeä linjaus, sillä se takaa paremman yhdenvertaisuuden ja tietosuojan ja turvan. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että opettaja ei voi vaatia oppia luomaan omia henkilökohtaisia tunnuksia tai vielä vähemmän maksamaan lisenssejä palveluista, joita oppilaitos ei ole virallisesti hankkinut ja hyväksynyt. Vaikka netti on pullollaan houkuttelevia ja ilmaisiakin työkaluja, opetushenkilöstön pitää huoli siitä, että opetuksessa käytetään ainoastaan näitä yhteisesti sovittuja ja turvallisiksi todettuja järjestelmiä. Tämä suojaa sekä oppijan yksityisyyttä että opetushenkilöstöä. Entäs sitten tekoälyn rooli osaamisen arvioinnissa? Tekoäly voi olla erinomainen apuri esimerkiksi aineistojen analysoinnissa tai palautteen luonnostelussa, mutta sen rooliin liittyy selkeitä rajoja. On ehdottoman tärkeää muistaa, että vaikka tekoäly auttaisi opettajaa prosessin aikana, lopullinen vastuu arvioinnista on aina ja poikkeuksetta opettajalla tai arvioijalla. Arviointiin liittyvää päätöksentekoa ei voi missään tilanteessa ulkoistaa tekoälylle eikä algoritmille. Täsmälleen. Tässä on myös syytä huomioida lainsäädännöllinen puoli. Kuten diassa mainitaan, EU:n tekoälyasetus luokittelee koulutukseen ja arviointiin liittyvän tekoälyn käytön potentiaalisesti suuririskiseksi toiminnaksi. Tämä tarkoittaa, että sen käyttöönottoon liittyy tulevaisuudessa entistä tiukempia velvoitteita läpinäkyvyyden ja luotettavuuden suhteen. Läpinäkyvyysvelvoitteet koskevat myös ei-suuririskisiä järjestelmiä. Mikäli tekoälyjärjestelmän käyttötapaus on suuririskinen, siihen liittyy lisävelvoitteita liittyen riskinhallintaan, dataan ja datahallintaan, teknisen dokumentaation avoimuuteen, valvontaan ja niin edelleen. Opettajan pitää ymmärtää käyttämiensä työkalujen perusperiaatteet ja kyettävä perustelemaan arviointipäätökset aina opetussuunnitelman tai tutkinnon perusteiden mukaisesti. Tämä koskee kaikkien koulutusasteiden ja muotojen opetussuunnitelmia ja tutkintojen perusteita. Tekoäly on siis työkalu muiden joukossa, tehokas sellainen, mutta vastuu pysyy ihmisellä. Meillä on siis selkeät pelisäännöt, jotka takaa turvallisen ja yhdenvertaisen toimintaympäristön. Käytetään vain niitä työkaluja, jotka meille tarjotaan, ja pidetään arvioinnin langat tiukasti omissa käsissämme. Juuri näin. Aihe on uusi ja kehittyy jatkuvasti, joten keskustelua kannattaa jatkaa ja jakaa hyviä käytänteitä kollegoiden kesken. Jatketaan tekoälyn parissa, mutta siirrytään tietosuojaan ja tietoturvaan. Tekoälytyökalut, erityisesti ne generatiiviset kielimallit, ovat uskomattoman tehokkaita. Mutta ne on myös silleen mustia aukkoja tiedon suhteen, jos ei olla varovaisia ja tietoisia niistä. Siksi meidän on ehdottoman tärkeää tietää, mitä tietoa niille syötetään. Juuri niin. Nyrkkisääntö on äärimmäisen yksinkertainen ja löytyy tuosta dialla näkyvästä kolmoskohdasta. Varmista aina ensin koulutuksen järjestäjän ohjeista, mitä tietoja mihinkin järjestelmään saa syöttää. Jos ohjetta ei ole tai olet epävarma, oletus on, että et syötä mitään arkaluontoista. Erityisen tärkeää on ymmärtää, että salassa pidettävää materiaalia tai henkilötietoja sisältäviä aineistoja ei saa syöttää mihinkään järjestelmään, jonka tietoturvaa ja vaatimuksenmukaisuutta oppilaitos ei ole erikseen todennut ja hyväksynyt. Kuten diasta näkyy, lista on pitkä. Nimi, henkilötunnus, sanalliset arvioinnit oppijoista, pedagogiset asiakirjat, terveystiedot ja uskonnollisen vakaumuksen liittyvät tiedot, kaikki tämä on ehdottoman kiellettyä.
Minä haluaisin vielä korostaa yhtä asiaa tuosta listasta. Henkilötiedon käsite on paljon laajempi kuin moni ajattelee. Se ei ole pelkästään nimi tai henkilötunnus, myös oppilaan kuva tai ääni. Esimerkiksi valokuva projektityöstä tai ääniteesitelmässä on henkilötietoa, jos henkilö on siitä tunnistettavissa. Jos syötät tällaisen tiedon tekoälypalveluun, joka ei täytä näitä lainsäädännön vaatimuksia, olet luovuttanut eteenpäin oppilaan henkilötiedon. Tämä on vakava asia ja siksi meidän pitää olla todella tarkkoina. Lisäksi on hyvä muistaa, että tekoälyjärjestelmät voi myös kerätä laajasti erilaisia tietoja siitä käyttäjästä ja sen järjestelmän käytöstä, kuten seurantateknologioiden avulla, ja nämäkin tiedot, ne on henkilötietoja. Aivan. Ja tämä johtaa meidät suoraan 4. kohtaan. Pelkät säännöt ei riitä, jos ei ymmärretä niiden tarkoitusta. Opettajien tekoälyn käyttäjinä pitää ymmärtää, mitä eroa on julkisella ja salassa pidettävällä tiedolla. Eli pitää osata tunnistaa, milloin käsitellään sellaista dataa, joka vaatii erityistä suojaa. Tämä linkittyy vahvasti siihen, että pitää myös tuntea käytettävät työkalut. Ei riitä, että osaa käyttää jotain sovellusta, on myös tiedettävä, onko se turvallinen. Onko tämä oppilaitoksen hyväksymä työkalu, johon voi luottaa? Voiko tällä palvelulla käsitellä oppijoiden nimiä sisältävää listaa? Vai onko tämä tarkoitettu vain täysin anonyymiin ja julkisen tiedon käsittelyyn? Tämä on osa opettajan ammattitaitoa 2020-luvulla. Kun olet epävarma, älä tee. Kysy ensin vaikka työkaverilta ja sitten siltä esihenkilöltä tietenkin. On paljon helpompaa varmistaa asia etukäteen, kuin selvitellä tietosuojarikkomusta jälkikäteen. Hyvä yhteenveto. Tietosuoja ei ole este työnteolle, vaan se on laadukkaan ja vastuullisen opetustyön perusta. Seuraavaksi tekijänoikeuksista. Tämä on kaksisuuntainen tie. Ensin me pohditaan, mitä me saadaan syöttää tekoälylle, ja sen jälkeen mitä oikeuksia liittyy siihen, mitä tekoäly tuottaa. Aloitetaan siitä, mitä aineistoa me voidaan käyttää tekoälyn opettamiseen tai hyödyntämiseen. Juuri niin. Perusperiaate on selkeä ja ehdoton. Et voi syöttää tekijänoikeudella suojattua materiaalia ilman lupaa tekoälysovellukseen, joka käyttää sitä kielimallinsa kouluttamiseen. Et siis voi ottaa vaikkapa uutta oppikirjakappaletta, tuoretta lehtiartikkelia tai netistä löytyvää valokuvaa ja syöttää sitä tekoälylle, käytä tätä pohjana tyyppisellä komennolla. Tämä olisi tekijänoikeusrikkomus. Sen sijaan meidän pitää käyttää aineistoja, jotka ovat vapaita käytettäväksi. Näitä on onneksi paljon. Me voidaan käyttää vanhoja teoksia, joiden suoja-aika on jo mennyt umpeen. Tai mikä vielä käytännöllisempää, me voidaan hyödyntää avoimesti lisenssoituja sisältöjä. Esimerkiksi Creative Commons-perheeseen kuuluva CC0-lisenssi tarkoittaa käytännössä, että tekijä on luopunut oikeuksistaan ja antaa teoksensa vapaaseen käyttöön. Tällaisia aineistoja löytyy netistä runsaasti ja ne ovat turvallinen ja laillinen pohja tekoälyn hyödyntämiselle opetuksessa. Tämä katsoi sen, mitä me laitetaan koneeseen sisään. Mutta entä se, mitä sieltä tulee ulos? Tämä on kysymys, jota moni miettii. Jos minä pyydän tekoälyä kirjoittamaan minulle runon tai luomaan infograafin, niin kuka sen teoksen omistaa? Vastaus on yleensä yllättävän yksinkertainen. Ei kukaan. Pääsääntöisesti tekoälyn tuottama sisältö ei saa tekijänoikeussuojaa, koska laki edellyttää, että teoksen on oltava ihmisen luovan ja omaperäisen työn tulos. Koska kone ei ole ihminen, niin sen tuotos ei ylitä teoskynnystä. Se tarkoittaa, että jos oppija tekee esseen kopioimalla sen suoraan tekoälyltä, se ei ole hänen teoksensa eikä se nauti tekijänoikeussuojaa. Mutta tilanne muuttuu, jos tekoälyä käytetään apuvälineenä. Jos opettaja tai oppija käyttää tekoälyn tuottamia ideoita, tekstejä tai kuvia raakamateriaalina ja muokkaa, yhdistelee ja jalostaa niitä merkittävästi omalla luovalla panoksellaan, silloin lopputulos voi saada tekijänoikeussuojan. Avainasemassa on se, että ihmisen omaperäinen kädenjälki näkyy lopputuloksessa selvästi. Pelkän kehotteen kirjoittaminen ja tuotoksen hyväksyminen ei tee kenestäkään tekijää. Muistetaan siis tämä nyrkkisääntö. Kunnioita muiden tekijänoikeuksia siinä, mitä syötät tekoälylle, ja ymmärrä,
että todellinen luovuus ja omistajuus syntyy edelleen ihmisen, ei koneen työstä. Tekoälyyn liittyvät suositukset opetus- ja opetushenkilöstölle. Siinäpä napakasti aihe. Velvoitteet me käytiin läpi jo aiemmin. Nämä suositukset on luotu henkilöstölle tueksi ja turvaksi, jotta meillä kaikilla olisi yhteinen selkeä linja tekoälyn hyödyntämisessä. Aloitetaan perusasioista, eli työkaluista ja tavoitteista. Ensimmäinen suositus on hyvin selkeä. Henkilöstön tulisi käyttää ainoastaan koulutuksen järjestäjän hyväksymiä tekoälyjärjestelmiä. Tällä varmistetaan ennen kaikkea tietoturva ja tietosuoja. Myö ei voida ohjata oppijoita käyttämään mitä tahansa verkosta löytyvää palvelua, sillä myö ei tiedetä, mihin heidän syöttämänsä tiedot päätyvät. Ja kun nuo työkalut on kunnossa, niin toisena kohtana on aika miettiä, miksi niitä käytetään. Tekoälyn käytön tulee aina olla pedagogisesti perusteltua. Meidän pitää kysyä itseltämme, miten tämä työkalu auttaa saavuttamaan opetussuunnitelmien ja tutkintojen perusteiden tavoitteita. Tukeeko se esimerkiksi tiedonhakua, luovaa ongelmanratkaisua tai vaikkapa kielen oppimista? Tekoälyn lukutaitohan on osa digitaalista osaamista ja monilukutaitoa. Seuraavaksi kohdassa 3 puhutaan avoimuudesta, joka on luottamuksen perusta. Tekoälyn käytön koulutuksen järjestäjän toiminnassa tulisi olla mahdollisimman avointa ja läpinäkyvää. Kerro oppilaille, miten käytät tekoälyä työssäsi, esimerkiksi opetuksen suunnittelussa. Tämä lisää heidän ymmärrystään siitä, mitä tekoäly on ja miten sitä voidaan hyödyntää ammattimaisesti. Tämä avoimuus liittyy tuohon 4. kohtaan, yhteisten pelisääntöjen luomiseen. Sen sijaan, että opettajat sanelis säännöt ylhäältä päin, kannattaa ottaa koko opetus- ja ohjaushenkilöstö sekä ne oppijat mukaan siihen keskusteluun ja yhdessä miettiä, missä tehtävissä tekoäly on hyödyllinen apuri ja missä taas sen käyttöä on syytä rajoittaa, jotta oppijan oma ajattelu kehittyy. Kun säännöistä sovitaan yhdessä, niin myös sitoudutaan paremmin. Oppijat saavat riittävän selkeät ohjeet tekoälyn käytöstä ja on myös aika reilua kertoa etukäteen, mitä seuraa, jos yhteisesti sovittuja sääntöjä rikotaan. Tekoälyn käyttöönotto vaatii kaikilta uudenlaista osaamista. 5. kohdassa pitää varmistaa niin henkilöstö kuin oppijoiden riittävä ymmärrys näistä työkaluista. Tarvitaan kyky tulkita sekä kriittisesti arvioida tekoälyn tuottamia tuotoksia. Vain siten voidaan arvioida sen tuotoksia kriittisesti ja tunnistaa sen rajoitteet. Ja tuo kriittisyys onkin avainasemassa tuossa 6. kohdassa. Mikään tekoäly ei ole täydellinen. Tekoälyjärjestelmät tekee virheitä ja toistavat niihin syötetyssä datassa olevia vinoumia ja virhepäätelmiä. Opetushenkilöstön tehtävä on opettaa oppijoille lähdekriittisyyttä myös tekoälyn tuottamaa sisältöä kohtaan. On erittäin tärkeää käydä keskustelua siitä, millaisia virheitä tekoäly voi tehdä ja miksi ei voi luottaa sokeasti sen antamiin vastauksiin. Lopulta kaikki tiivistyy tähän 7 kohtaan. Tekoälyn käyttö tuottaa lisäarvoa opettajalle, oppijalle tai molemmille sekä tukea oppimista, osaamista ja kehittymistä. Näin. Tavoitteena on tukea oppimista ja osaamisen kehittymistä kokonaisvaltaisesti, kattamaan kaikki 3 osa-aluetta: oppiminen, osaaminen ja kehittyminen. Samalla kun oppijat käyttävät tekoälyä oppimisen välineenä, he kehittävät yhteiskunnassa välttämätöntä tekoälyn lukutaitoa. Meillä on siis upea mahdollisuus opettaa niitä sisältöjä, mutta myös näitä laaja-alaisia digitaalista osaamista. Meidän tehtävä on ohjata heitä tekoälyn vastuullisiksi ja taitaviksi käyttäjiksi.